vähän on restauroinnin kohteena tämäkin linna täällä. Eli siis tuo linna, josta juuri poistuin. No mitä JP, oot mieltä linnan näystä ja kaikesta muusta Häslingissä täällä Edinburghin vanhan kaupungin alueella? Todella vakuuttavaa on kyllä tuo linna. Siinä on komea pytinkin saakeli ollut jollakin. Pitäisi olla joskus aikoina hengannut. Kyllä sielläkin kylmä talvella on. En jaksa uskoa. On saa kuitenkin butlerit, ketkä hoitaa. No nyt ollaan jännän äärellä. Dalhinnie Distillery. Josko täältä sitä viskiä löytyisi? Ai, nam. Täällä sitä ollaan Loch Nessin rannalla. Essi ei näy. Suomalaiset hirviöt tuli ja pelotti sen pois. Tähän väliin voisi ottaa vaikka pienen esittelyvideon tästä meidän kulkineesta. Sehän on tällainen Touareg V6. Kyllä. Ja merkkihän on tietenkin kansanauto. Täällä ollaan edelleen se hemmetin samaisen järven vieressä. Tuolla se saamarin Nessi ja jossain bailaa. Fokuksia on melko monta äsken ohitteen, niin onkohan täällä oikeesti joku? Täällä on paikallisten vorttimiesten kokoontumisajo. No luultavasti näytti vähän siltä. Nimenomaan Vokkuksilla. Niin aika hieno fokuslauma tosta. Mutta mun mielestä tää maisema on paljon hienompi. Kyllä se on ihan tosta. Suksipas nyt ulos autosta. Kyllä, sen tee. Käskystä, sir. Kyllä täällä todellakin joku fokuksi kokoontumisajo taitaa olla, mutta eipä siinä, ihalkaapa ihmiset tällaista maisemaa. Älä vitti masentaa suomalaiset. Kyllä täällä vetää niinku hetkeksi ihan niinku mielen hiljaiseksi jopa. Meikäläinenkin on hiljaa hetken aikaa. No enhän ole! Aha, mitäs nyt tapahtuu? Cheers, mate. Ensi puraisu. Hyvää on. Sanotaanko näin, että nyt pääs JP-elementtiinsä? Täällä päässä pöytää ollaan myös erittäin hyvässä elementissä. Ei vai. Kyllä yksi aina hyvää reissun aikana tekee. Ei ole tarkoitus vetää mitään takamusta tohon noin. Tarkoitus on lähteä tästä kuitenkin melko pikapuoliin nukkumaan, koska huomenna on aikainen herätys. Huomenna se kilpailu alkaa. Aivan mahtavaa. Nyt voi kutsua, että ollaan vähän niin kuin jännän äärellä, niin kuin tuolta näkee mittarista range 15 mailia. Ja meillä on perille tuommoinen 14 mailia, että vähän käy
vähän käy tota niinku pumpun päälle. Pumpun päälle. Kylmä hiki on ollut tässä nyt jo Kotvasen aikaa. Glasgow'sta lähdettiin. Kai se sen niminen kaupunki oli, Glasgow. Minä muistin. Glasgow, joo. Minä täältä Skotlannista tunnen muuta kuin Edinburgh. Se oli hieno paikka. Glasgow'ssa ei ollut muuta kuin paskat baarit, jotka ei päässyt verkkaritielassa sisälle. Joo. Ja sieltä lähdettiin, piti tankata. Ei muistettu. Ja nyt ollaan sitten tultu tällainen niin kuin GG on. Hei. Italialaistyyliin ajanut vapaalla ja ylämäet kaasulla. Ja tässä nyt sitten on range 15, kotiin 13, mutta kuten äskenkin kävi, meillä oli range 20 ja täällä oli jo 16-15 pinnassa tuo, niin no niin, kuten nytkin näkyy, sinnehän se paukahti range 10 jälleen ja 13 mailia on matkaa vielä perille, niin tässä on vähän tällainen pikku kylmä hiki päällä, mutta ei mitään hätää. Katsokaa huomisesta jaksosta, kuinka tämä kaikki päättyi. Hyvää yötä, ystävät hyvät.